Terveisiä taas täältä Wiesbadenista. Oltiin täällä, mitä vittua, puolisen vuotta sitten. Tää on hyvä mesta. Jenkit rupee olemaan ihan vitun kyrpiintyneet toisiinsa, mut meillä menee vielä hyvin. Joo, ei oo tullut tehtyä näitä videoita, että vähän aikaa on ollut vähän kiireinen meininki ja ajatukset vähän muualla, mut hyvin menee, ei siinä mitään. Koht Denik ja Siri on täällä. Tässä olisi tää tän illan bäkkäri. Sipsui. Vähän leipää. Mä luulin, että tää on kinkku, mutta tää on oikeastaan leipä. Siinä on tosiaan vähän kahvia. Mut mikä tärkeintä. No niin, jatkat. Onks tää hyvä mesta vai hä? Ei, vetin kyllä. Paras.